Aurinkoista huomenta Kölnistä on Öde-kolongen ensimmäisen videotervehdyksen aika. Ja tässä on meneillään jo varmaan 60. otos. On vähän jännittänyt ja jänistänyt tätä asiaa ja miettinyt tosi kauankin, että olisiko aika tuoda blogiin videoita vai olisiko sitten kuitenkin parempi pysytellä vain valokuvissa. Mutta koska KK:n alustalla on tämä hieno mahdollisuus, niin mä mietin, että mikä jottei, koska sehän myöskin ehkä elävöittäisi sitä blogia enemmän ja toisi sitten asioita vähän elävämmäksi ja niin kuin lähemmäksi lukijoita. Ja jatkossa ei ole tarkoitus myöskään esiintyä itse niillä videoilla, vaan se, että kuvaisin sitten enemmänkin Kölniä ja Saksaa ja ympäristöä. Mutta tästä nyt voin vielä näyttää, kun nyt aloitin tämän videoinnin, niin sitten kuvaa meidän parvekkeelta vähän, missä me asustellaan ja miltä täällä näyttää. Tuolla alhaalla on piha, joka ei ole, kuten Suomessa kerrostalossa piha on kaikkien käytössä, mutta täällä se on vain alakertalaisten käytössä ja meillä ei ole sinne mitään asiaa, että me voidaan täältä ylhäältä vaan sitten kurkistella ja heilutella sinne, kun alakertalaiset pitää grillijuhlia ja nauttii elämästä. Mutta pysykää kuulolla. Videoita tulee lisää ja tässä nyt oli tämä ensi esiintyminen ja ensi kosketus. Ja oikein mukavaa päivää. Minäkin lähden tästä sorvin ääreen.